niin, tukka on sekaisin ja paha on sekaisin ja Ruotsiin ollaan menossa Norrbottenista hakemaan voittoa BKP Racing Teamille. Jukkis, mikä fiilikset? Hyvä. Kyllä mä ajattelin Puuruseen voittaa 3 minuutilla. No, siitä lähetään. No entä ruottalaiset? Ruottalaiset, kyllä mä en. Mä en oikeastaan tiedä, että uskallanko mä niitä eteen mennä. Jukka lähtee minuutin eteen ja ei siinä mitään. Eka kerroksella perään ohi. Joo. Niin, sitten. Katsotaan miten sitten maalissa ollaan. Lupasin heittää kivelle, jos tulee ohi. Joo, sitten. Pikku painit ja tää vähän lämmetä. No niin, no niin. Täällä ajetaan kuntoluokkaa ja Bred-luokkaa, joka on vähän niinku B-luokka, eikö olekin. Sami on lähdössä hakemaan kuntoluokasta voittoa. Kunto 40-sistä, vai onko? Mikä on tavoite? No, jos 40 päästään maaliin, niin se on kova tavoite, mutta Jukkiksen eilä täytyy tulla kuntoon. Ja voitto olisi kiva. Tasaisella kaasulla ja kylelle. Ja Samikki. Ei kiesu sitä kohelusta. Yeah.
Täällä menee sormi. Ei mene mitään. Vähän vettä. Tää takkaa tulemaan. Oh, no.